sijoittamista sieltä tavalla, omistamista ei niin kuin sitä jopa katsotaan niin kuin vähän niin kuin alaspäin, että se on niin kuitenkin halpamaista, mutta sehän on juuri se, minkä takia meillä on tätä kaikkea täällä, eli aina kannattaa sijoittaa. Miten sitten tuota sijoituksia pitäisi verottaa? No, kaikessa verotuksessa oleellisin taas, että se on mahdollisimman yksinkertaista, ja mä oon kyllä tosi varovainen sen suhteen, että mihin valtion pitäisi ohjata jotain sijoittamista. Esimerkiksi, että vaikka tahto olisi hyvä, niin se aina johtaa siihen, että sitä kyllä kierretään sitä.